Minä olen Ruuta Eglite. Minun kotimaani on Latvia. Olen latvialainen. Minä olen 19-vuotias. Olen sinku. Minä puhun latviaa, englantia, saksaa ja venäjää. Puhun vähän suomea. Minä opiskelen kansainvälistä bisnestä. Opiskelen Valkeakoskella, asun Tampereella. Minä olen ystävällinen, fiksu, kiva, avoin, luova ja energinen. Minä tykkään ottaa valokuvia, tanssia, juhlia, nukkua, matkakustaa ja tavata ystäviä. Minun sähköposti on ruuta.eglite@student.hamk.fi. Kiva tavata. Moi moi!